Deger, thanks for the follow. Welcome to gang. Ei se rassiraimo, ei se mikään ihan hirveän helppo niinku sanotaan näin, että se vaatii jo jonkun verran asioita taustalle, että sitä pystyy kräkkäämään tai häkkäämään sen, mutta ei se niinku ihan helpoimmasta päästä niinku puhutaan just nämä vanhat LA tai muut vastaavat, että